Tervetuloa Kaikki rahat menee haastatteluun. Kiitoksia vain. Se tuossa sanoit, että, että niin kuin, tuttu on tämä teema. On Kaikki rahat meneehän tämä on, eikö? Joo. joo. Niin, onko mennyt joskus tähän hommaan? On mennyt Kaikki rahat, joo, kyllä. <laughs> joo. Sitä on tehty vähän lisää ja sitten on mennyt Kaikki rahat senkin jälkeen kyllä. Uudestaan. Monta kertaa on mennyt Kaikki rahat tähän hommaan. Eli sulle ei tarvitse erikseen selittää, että mistä tämä on, ei tää on ihan tuulesta temmattu tämä podcastin nimi. Ei todellakaan, tämä on mun mielestä erittäin erittäin toimiva konsepti kyllä, ja nimen puolesta täysin osuva. Joo, tuota, äh, sut juttelemaan tähän jostain muusta kuin aikaisemmin, ja mm -hmm. sitten kysyin, että olisiko jutella noista sun projekteista, mitä kaikkia sulla on ollut, ja mitä kaikki on tullut viritettyä, että, ja sitten tuli esille, että joskus on jotain ongelmiakin tullut niiden kanssa vastaan, onko ollut koskaan jotain? Joo, on ollut kyllä kaikenmoista ongelmaa, ongelmaa on kyllä esiintynyt, esiintynyt kun ollaan ruvettu niin sanotusti niin kuin Sanotaanko, että alkuperäisen niin kuin tehtaan, paapan speksaamien ää, komponenttien, mi mihinkä niin kuin ne on suunniteltu, niin niiden tota, ylikuormittamisen jälkeen tulee pikkusen ongelmia vastaan, <hysy> että tota, katsotaan mihinkä niin NS-vakiolaatikot ja vakiokytkimet ja kiertokanget ja vakiomännät niin kuin soveltuu minkämoisen käyttöön, että eihän kaikki ole ollut aina paljon, paljon on käynyt asioita läpi, että mitä maki on jutellut, niin pääasiassa ollaan oltu niin kuin aina cp pistonsin ja aina on ollut joku takomäntä ja h profiili vai ei se sitä kyllä alkuunsa ole ollutkaan. Eli kyllä niitä vakio, vakiomäntiä on sorvattu ja niissä puristusta, puristusta pienennetty. Ja. Liittyykö se muuten siihen, että ei ole ollut sitä rahaa vai ihan vaan niin mielenkiintoista, että voisiko näistä tehdä parempia? nyt täytyy kyllä myöntää, että ei ole ollut rahaakaan välttämättä. Kovasti on tehnyt aina hommia sen eteen, että saisi kuluttaa kaikki rahat niin tuohon autourheiluun. Ja ensinnäkään alun perin ei ollut tarkoitus edes autourheillakaan, vaan alun perin ollaan niin lähdetty kehittämään voimaan kiehtonut aina. Ja, ja tota, no kun se voima on kiehtonut ja mennään niin vaikka johonkin 2006 vuoteen asti, viisi vuoteen asti, niin Silloin ollaan oltu niin kuin, mm, autona joku välikoppa eskortti traanen OHC ja siinä perus niin, kuin, niin sanotusti ralliviritykset. Mm. Niin kuin näin, niin. tehu on ollut joku 170-180 heppaa ja ne on ollut niin kuin, siihen, siihen aikaan niin sanotusti kova peli. Ja tuntui kovalta peliltä silloin varmaan. Tuntui erittäin kovalta peliltä. Miksi se tuntuisi välttämättä vieläkin? Siellä oli silloin, mm, olisikohan 4.7 välitys. välitys. oli niin kuin, että se ei, niin kuin, se ei kulkenut kovin kovaa. se oli niin vähän niin kuin ralli, ja kaikilla. Niin totta kai se tekee siihen, niin kuin, Joo. vaihteet osuu kohdalleensa, niin tekee niin kuin sitä tuntua ja lähtevyyttä kyllä aika paljon. Että kyllähän se, jos, jos, nykypäivänä sen saman välikoppaeskotin niin tuohon kaivettaa, se lähettää tästä Onko tämä nyt, mitäs paikkakuntaa tämä oli? Niin, Lightland. Light, light su suunnalla ollaan tässä mettässä, niin jos tästä lähdetään, pannaan piikkipyörät, lähdetään tuonne mettään työn tähän, niin kyllä se hengästyttää se vieläkin. <laughs> ja siellä niin kuin ihan, ihan hyvin pyrkyä oli silloin, siihen aikahan. Eli oikeissa paikoissa oikeat vehkeet niin sanotusti. Kyllä, joo. Kyllä mun mielestä se 180 heppaakin hyvin, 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 kun sen niin sanotusti os saa tiehen menemähän sen voiman ja se ei ole joku välikoppaiskortti painaa joku 800, 800 kiloa, niin kyllähän se liikuttaa sellaista koteloa ihan ok jo, että ei, Joo. siinä, ei siinä niinku mitään. Että on, on niiden asioiden kanssa sitten on tullut, siihen aika nopeaa on niin sanotusti pelattu se peli läpi ja sitten kun enemmän halutaan voimaa, niin tuli nämä turpot sitten niinku kuvioihin sen jälkeen. No, oliko se niinku ainut oikea vaihtoehto sinun mielestä siinä vaiheessa? Joo, kyllä se mun mielestä oli, olihan silloin, kun kauhealta kotosin, niin onhan meidän keskuudessa ollut tehokkaampi ja kiva pari ja SRC ajettiin silloin varmaan kolmella saralla, hepalla ylittekin oli, mutta silloin puhutaan jostakin Volvon evokansista ja evomoottorista, onhan ne niin kaukana siitä, miten yläheittomerkiksi helppoa tuottaa voimaa ahtimen kanssa on niin se oli aika, aika helppo steppi siirtyä siihen, että tota, niin ahtoinimalla pelleilemään. No, tuota, se on ainakin hyvin tunnettu siitä, että Pemari taitaa olla sulle se juttu, mutta sitä ennen on ollut jotain muutakin. Joo, mä oon aina, totta kai, nyt kun oli välikoppaiskortista <tuh> puhetta, niin mä oon aina ihan meillä on perheessä ollut, tota, isännällä on ollut, tota, se on vanhakoppainen vanhankoppaasta eskorttia on ollut ja välikoppaasta on ollut RSA ja Meksikoa ja tällaista näin ja se on niin kuin harrastanut niitä ja sieltä sitten tota niin, on, on, oltu vähän niin kuin Fortin miehenäkin niin kuin ajateltu asiaa, että mä oon tosi tykännyt aina niin kuin autona niin kuin jotenkin ajattoman näköinen joku välikoppa <coughs> että se on niin kuin, mulla on ollut niitä tosi hienojakin muutama <coughs> kappale niitä harvoja, minkä auton mistä on niin katunut, katunut sitten jäljistä päin. Mutta aina kun jotakin uutta tekee, niin aina jotakin vanhaa on pitänyt myydä, kun ei, ei mitenkään niin rahaakaan niinku yltiöpäisesti ollut käyttää, että meillä niin perheessä on ollut sellainen mentaliteetti, että jos jotakin meinaa tehdä, niin kaikki rahat saat hommata niihin vehkeisiin itte. Joo. Että mä muistan, että isäntä hommannut mulle joskus yhden pv, kun mä oon ollut pff, viiden vanha. Joo. Ja siitä sitten on pian sanottu, että jos tästä meinaat jotakin muuta hommata tai tehdä, niin töihin ja pistät rahat sitten niihin omihin vehkeisiin. <mäsittelen> <mäsittely> niin, niin, <mäsittelen> niin, sillä kaavalla on niin, menty, että se on niin, toiminut, toiminut niin, että ei, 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 ole, ei ole ollut sitä perheen puolesta, puolesta olevaa rahaa, niin ne ei ole kyllä antanut sitä mulle, että mä saisin niitä, niitä kuluttaa, vaan kyllä se on... Vai, ja vaikka mä oon itse tehnyt sitä rahaa, niin ehkä siinä silti on yrittänyt joku olla vähän jarrun äänenä, että nyt ihan, <coughs> ihan kaikkia rahoja laittaa, laitan, noihin vehkeisiin, sitten säästää sitten vaikka uusiin varkkuihin. <coughs> <coughs> Mutta siis johonkin ne rahat nyt on vaan laitettava, vähän sille maahan mitään. Joo, ja mä oon ollut niinku aivan mielipuoli sen asian kanssa, että mua oikeastaan on, niinku, on ruokkinut eteenpäin menehen ja tehnyt töitä ja todella työnarkomaaniasta niin kärsineenä kaverina niin kuin painanut hommaa eteenpäin vain sen, että sä saat rahaa, millä sä voit niin kuin ostaa lisää kilpausia Ja moottoreita ja kaikkia muuta, koska kyllä hyvin pian tuli sitten vastaan kuitenkin noiden vakiomoottoreiden kestävyydet ja kaikki muut, että kyllä niin rupesi osaakin kulumahan niihin jonkun verran. Ja sitten totta kai, kun ne vakioosat ei enää kestä sitä, minkä mm. ne on tehty ja suunniteltu, ymmärrän ihan täysin sen, sen, sen niin sitten se siirtyy vakavempaan asiaan. No turhauttiko se koskaan, että ne ei kestäkään sitä, mitä sinä halusit kestää, vai oliko se jotenkin niin kuin itsestäänselvyys jo, että eihän ne tule kestämään? Ei se ole itsestäänselvyys, kun jos mennään jotenkin 2007 vuotta, koska mulla ollut silloin, mulla oli silloin Volvo Vinokoneessa 23 niin olisiko siinä ollut 400 heppaa, silloisessa vehkeessä voimaa, niin mä ehkä hajotin varmaan neljä vai viisi lohkoa sellaisesta Volvon näitä vino vinokoneen lohkoa. Ihan niin kuin värinästä. Ny nykyään tiedän kyllä, minkä takia ne on hajonnut. joo, joo. Opittu, on, opittu on, opittu, joo. Että tota, tota, tota. Mä jotenkin olin niin kuin tosi tuohtunut siitä, kun ei ne kestänyt sitä Niinku käyttöä, mitä mä niinku että mitä Joo. mä, mitä mä enää teen, että Meksiko kutsuu ja mulla oli sellainen varkku 740, mikä oli tosi rujon näköinen päällepäin jokin levipelliillä ja sitten siinä on joku 400 heppaa, Megascruitti ykkönen, moottorinohjaus siinä ja hukkakipi edissin neljä suora hukkakipinä vehkeet ja sellaista, <tuh>. sellaisia niinku hommia ja KKK 27 ah, Aharin oli siinä ja mitä nyt niin 531 kansi ja sitten en muista kuule minkä, olisiko, olisiko kuule siinä ollut jollakin asteella hiotuttu nokka, eli sen oli hitsinokka tehty ns jokkistyylillä. Joo. Mutta me se silloin jo niin kuin asteisiin niin sanotusti, että se ei ollut mikään. Et siinä oli niin kuin huhteluaikaa, oli niinku, vähän niinku turbokäyttöön suunniteltu nokkaaksella. No mistä tämä tieto näihin, että tälleen se pitäisi tehdä, niin aina meni, niin kuin, kun varmasti joka laitteessa on menty aina steppi eteenpäin niin siinä, että mitä siinä on voimaa ja mitä se kestää, niin mistä se etsit sitä tietoa aina sitten? No kuule, hyvä kun <coughs> kysyt, niin se tieto on aina, mä oon ollut kova kaivahan sitä tietoa, ja silloinhan ei nyt tietystikään ollut, oli Google, totta kai oli Google, mutta ei, mä tiedä osasinko mä hakea, hakee niitä oikeita asioita. Kyllä mä nyt niinku taaksepäin, kun mä muistelen niitä asioita, niin mä oon esimerkiksi jotain niin niinku mä muistan aina joku PPF-pänkin foorumeita. esimerkiksi Joo. lukenut, niinku ruottalaiset teki paljon ja sitten ruottis oli paljon sitä, kun mä olin niin Volvon moottoreita tein niin mä luin paljon noita Volvon kiihdytysauton moottoreita, mitä ne rakenteli PV-Volvoihin ja näihin okay. ruottis. sitä kautta niin kuin, hain sitä vähän niin kuin esimerkillä, että mitä ne on niin kuin tehnyt ennemmin, koska mä pidin silloin ja pidän, no ehkä se nykyään on tasottunut, mutta ruotalaiset oli paljon edellä aikoinaan se turpautus. Joo, asia. mulla on ollut semmoinen käsitys kansan, jos puhutaan varmaan nyt jostain 2000-luvun puolen väliin. Niin puhutaan, joo, joo. joo, Että kyllä silloin me katsottiin, että vieläkin muistan ihan elävästi silloin, ei voinut edes käsittää, ja se on ehkä varmaan vieläkin kova video olisi, niin oli joku sellainen, Muistan, se oli PMV E30-videota, kun silloin on tällainen tullut kuin YouTube, niin katsottiin ensimmäisiä videota, niin se oli sellainen video nimi kuin Orta, eikä Joo. mitään muuta. Okay. Ja se on niin Ruottista jostain romuttavan pihalta, joku kiihdyttää, siinä on niin tumman metallinhohto viheriä E30 jollain katuslikseillä ja siinä on M50 ihan törkeen iso lahtimella. Ja se yrittää herättää sitä siinä niinku niin sytyttää, niin kuin, tiedätkö, saada sitä niin kuin, menee nahdoille. Et se oli niinku jo suunniteltu sellainen ja sitten sanotaanko nyt näin, että se pientä Juhaa sytytti kummasti, kun se sen nahdoille sai ja se joka vaihtella piirti raitaa siihen pihaan, että jos jotain mä haluan, niin tätä mä haluan suorittaa joskus sittenkin. <laughs> omat työkalut, oma työkalut on siinä Volvo Vinomoottori ja varkku 740 niin sanotaanko näin, että sitä on täytynyt sitä matkaa lähteä taivaltaan niin kuin sitä kautta, mutta jotenkin mulla oli se, mä ehkä miesin itteni, että mä, mä näin ne, tavallaan jo ne Pemarit ja niiden potentiaali paljon ennen kuin mä sen niin kuin hyväksyn itselleen, että ehkä mä olin vähän sellainen niin kuin rebel, että mä olin niin kuin halunnut halunnut niin kuin lähteä niin kuin helpolla tekemään sitä. Joo. Että mä halusin, niin kuin, ehkä olisin halunnut tuottaa ne Volvot samalle tasolle kuin ne Pemarit ja niin kuin niillä saada sama voima-aika. Tämä oli mulla niin kuin tavoite silloin. Joo, niin, mulla... eli olla erilainen, niitä Pemareita oli jo siinä vaiheessa tehty jo niitä oli, niitä oli, tehty joo, niitä oli tehty jo kyllä totta kai, ja, ja tota, oli käytössä kuitenkin videopalvelut ja katsottiin, että puolella oli ihan törkeän paljon pemareita, mutta yhtä lailla ne Ruottis, menivät polvovinokoneella Vinokoneella, niin menivät alta kympin aikaa kuitenkin ihan sujuvasti. Joo. Että ei se ollut niin kuin, mitä mä tiesin <coughs> kyllä, että ne, niistä sai ihan tuo, tuottavia juttuja. Ja VRC-foorumi oli silloin yksi alusta, mistä luettiin. Ja mä olin siellä jonkun verran niin aktiivisena luin. En mä muista muistaakseni kirjoitin, kun mä sinne mitään, mutta enemmän mä niin kopioin sitä, mitä muut on tehnyt. Ja, ja tota, siellä oli niin kuin, paljon, Suomessa oli silloin Amazonin kiihdyt, kiihdytysmiehiä ja mitä ne on tehnyt ja niistä sitten kopioimalla itse koittamalla. No mihin käyttöön, kun sekin näiden ja se veti viivaa vaan siinä korjaamun pihalla, niin, niin kuin miettii vaan sitä, että oliko se se, että hitto, minä haluan myös korjaamun pihalla piirtää viivaa vai oliko sulla vain niin ajatus, että voimaa pitää olla vai oliko sulla joku ajatus, että mihin käyttöön niitä pitäisi niin kuin saada vielä? Kuule. Oltiin sitä aikaa, kun oli myös tämä Pemmarin kiihdytysvideo. Mä harmittin, että se vain kiihdyttää tosiaan siinä pihalla. Mutta oli kato sellainen video, kun olisiko ollut legendaarinen video, mistä kaikki vähän niin kuin lähti vi etenemään, niin en muista, pitäisi muistaa varmaan sen videon nimi, mutta muistan että se meni varmaan näin. Volvo 740, 16-venttiilinen Turbo ja sitten. Tota, Ruotti ja sellainen musta Volvo ja siinä tulee sellainen. Tota, tuttu raita, se ruottalainen, mikä, mitä ne on käyttänyt tosi monessa näissä videoissa. Joo. Niin, niin tuttu, tuttu musiikki soi siinä. Ja se piirtelöä pitkin poikin menehen tota niin, linkittelöä meneen luisuuttaa silloin, kun ei ollut tavallaan san... joo etäisesti jotakin riftingistä oli tietoa. Niin, kyllä. Mutta mä näin sen enemmän sen, missä ne työnsi siellä motarilla Meksikos, omissa Meksikon mestossa, paino meneensä Volvolla niin raitaa ja linkitteli jotakin parkkipaikkoja ja Työnsi menehän kuin miehet siellä johonkin olisiko ollut joku highway pull, mihin se veti tiedätkö, viimeisellä vaihteella niin kuin 200, 200 vauhtia ja nelikaistaasta puolelta toiselle syötti menehen, niin mä että tuo on miesten hommaa. Ja et, siihen pitää päästä. Et, että, ju, ju, ehdottomasti, mulla ei ole mitään muuta ollut tavoitetta kuin siihen, että tähän on niin mentävä. Ne vehkeet pitää saada, herranjumala, kaiomaan ton verran, että se saa viimeisellä pykälällä syöttää isoa kovaa nurkasta nurkkahan niin kuin sitä tietä pitkin. Ja vaikka käyttää nyt sitten Suomessa, mitä näitä on näitä Tota, aurausmerkkejä, niin clipin Että mä tähtään niihin aina ja sitten kliksutan menehen niitä puolia toisi. Näin sanottuna kyllä sitä tuli tehtyäkin. <laughs> Kunhan ne rupesi kaivoamaan. Mutta si siinä se oli se, niinku, se tavallaan se lähti niinku, siitä hahmottumahan, koska... Mä oon sen kattonut lukemattomia kertoja sen saman pätkän, pätkä video, video... Vieläkö se, se tyttö? jos se panna nyt pyörimään, sytyttää sitten ihan sata varmasti, sytyttää, sytyttää sunkin. Ja joo. sä, katso, sä sanoisit, että en ole tällaista videota muistanutkaan, tai että sä oot varmaan nähnyt tämän, mutta mm. se on ollut varmahan tota, <coughs> vähän niin kuin ehkä... Pff, sitten niin kuin sen jälkeen, kun se video on niin kuin, ehkä ajaton, joo, voisi olla, mutta nykyään se voi olla vähän niin kuin, ehkä tulo sellainen mieleen, että miksi tämä ajaa riftingiä kadulla. Niin, niin kyllä, Tiedätkö, joo. se on mennyt se, onneksikin, että Joo. se on mennyt muoti vähän niinku siitä pois, että nyt tarkoitus on niin ehkä kadulla, kadulla, pyrkiä siihen, mutta se ajatus, että miksi halusin virittää vehkeä, oli, että se näytti, näytti kivalta ja siis Liinin takia Joo. pelkästään että sitä piti päästä tuottamaan. Niin ja siihen liittyen sullahan on ollut, sieltä kelkkaa ilmeisesti jonkun verran ajanut Joo, on. Ja niihinkin hakattu sitten joku euro poikin ne ja... On, on hakattu joo ja joo, mä oon ollut tosi, tosi nuoresta, nuoresta asti, meillä oli aina kelek, moottorikelekkoja oli ja crossipyöriäkin mulla on ollut jokunen tai muutama, mutta tota niin, moottorikelkat on ollut niin kuin, tosi lähellä sydäntä. mielen itteni kyllä niin kuin, tosi, tosi kelekkamieheksi, nyt joku varmaan särähtää korvahan, se tiedä? tiedän, tiedän, mitä lappalaiset sanoo, että kelek tosi kelekkamies ajaa watercrossia kesääsi ja talvisin se kelekkaalo, niin nämä on niin näitä juttuja, mutta tavallaan se niin Etelä-Pohjanmaalta tulevaksi kelekkaaliiksi on mieltänyt itteni, että, Joo. että on, niin elänyt sitä, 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 asiaa, on ollut lynxin, lynxin lakit ja sin, paidat ja sinisalon takit aikoinaan päällä ja kaikkia, että kauha jolla on ollut tosi Suuri kulttuuri kyllä. Joo, varmastikin. On, siitä on oltu. Ja sieltä on tullut tosi hyviä kelkkakuskia, ja tulee vieläkin. Että Joo. sieltä on pärjätty snowcrossissa ja <coughs> Enskas ja sprintissä on, niin on ollut. Ja Suomen suurin kelekkaseurakissa on ollut joskus jo. Joo. Et Tuliko oli... niiden kelkkojen kanssa koskaan sitä samaa fiilistä, että niihin pitää saada sitä voimaa niin kuin, tuhottumaan paljon? Itse asiassa ei. Se on mennyt enemmänkin niitä niitä on varusteltu kaikenmoisilla mökäpöntöillä ja alusta on tehty ja keskitytty siihen niiden tekemiseen, että ne on ehkä niihin jotain pakosarja muutoksia ja tällaisia on tehty, mutta uskomattoman paljon saa niin kelkan kelka varustelemiseen ja tuolla aseen niinku hakattua sitä rahaa. Ja se... <laughs> Oi vitsi oikein naurattaa, että monekko tota niin... varusteet, monekko lasit, monekko kypärät, kelekka kengät, hanskoja, kaikkia, kuinka paljon saa pitää olla, niin se pitää aina olla niin, viimeisintä huutua, Aha, okay. ne varusteet sillä lailla, että airohin tota, niin, se uusi ja kevein kypärä on niin, oltava, että sillä, sillä pärjää. Eikä nyt ihan ne ole ollut niin, että tämä kaveri nyt on vain niin, kilpavarustellut itsensä niin, viimeisillä kypärillä ja näin, mutta sitä on myös käytetty, että niitä Joo. on kyllä niin, mennyt ja ajettu ja räpsähden lykkypäriä rikki, kun niitä on kolliste kollisteltu päältä punkyrkeen ja <laughs> muuta. Että, että, että ei se pelkkää sitä ole, ollut, vaan, vaan niin kuin välineurheilua. Että kyllä siihen on... Niin kuin, Joo. Se on, ja siis jos joku kelekkailusta tietää, niin sehän on sellainen laji, että siihen se 30 litraa sat, sat, satasella vie se vehejä. Joo, ja... se ei ole ihan halapallista sekä homma, joo. Että sitä kun Ajaa joka päivä ja kulkee vähän kelekalla kouluskin. Ai niin Aini sinnekin? Joo, mä oon, mä oon niitä harvoja, jotka on kulkenut yläasteella kouluskelkalla. Että... Joo. Niin, sitähän sai niinku, jos laillisesti mietitään, niin vissiin mopokortilla ajaa vai traktorikortilla? Joo, traktorikortilla. Ma... Joo, Joo, niin tasolla. ollakin. Sekin on sitä ikäluokkaa, että mopokortti ja traktorikortti piti hommata. Se oli justiin, tuli mun ikäryhmän, että mä oon ollut, niin, on kai ollut se on justiin siinä taitteessa ollut, että mä oon joutunut ajamaan niin -kortin ja kortin tenttimään. Joo, kyllä. Joo. Ihan niin muutama vuosi vasta ollut sit se joo. Laki voimassa. ihan, ihan sama juttu. Tota. Silloin se taas 20 euroa maksaa se lappu vissiin. Joo, ei ollut kyllä kamalan kallis. Eikä sinä nyt liian monta kysymystä tai olla, että kyllä se vähän niin kuin lukematta ensimmäistä kertaa taisi Joo, palaittaa. vähäkään jos oli hoksottimen kohdilla, <laughs> <kohilla>, niin kyllä <laughs> ei, sen niin kuin sai. Että... Ei sinäkään, joo, ei sinä, <laughs> ei sinä tarvinnut lukia juuri mitään. <laughs> että, <laughs> että, että se oli kyllä ihan ok, mutta Vieläkö sulla on kelkkoja? Mm, mä, myin, mä, myin, itse asiassa, olisikohan se ollut viime vuonna, myin kelkan pois, pois ja tota, meillä on tosi huonot talvet ollut nyt. Okei. Okay. se me, vähän mennyt siihen, että ei ole ollut hyviä talvia, että se, tota, tuo paikka, mihin on Kauhajoki näin, niin siihen ei osunut lumisateet. Et joskus on ollut niinku parempiakin talvia, että se on mennyt vähän niinku sen mukaan, että Millä talvi näyttää, niin sitten homma kelekka ja Joo. jälleen kerran simmatahan <coughs> alustat ja tehdään kytkimet ynnä muut voimaneet kaikki. Ja kaikki oli. Niin, niin kyllä. <coughs> kyllä ja sitten nykykelekoos sitten vielä saa, saa noita ohjelmia niin laitettua, niin paltekin ohjelmat laitettu ja kaikki. Niin pölykkystä juoksu sen puolesta. Pitää ja. olla niin vetoa siinäkin kohdillaan. Että... Joo, ky kyllä se saa olla se perusjutut, mutta <coughs> se on enemmän kyllä tuo kelekkailu sitä, että kyllä se niin nykykelekat vetää... <coughs> vetää tehojen ja kaikkien ja alustojen puolesta niin paljon, että kyllä se pää loppuu ennemmin kuin se kelekan ominaisuudet. Joo. Että kyllä se on niin kuin, niin kuin pääsee suoraan jo sellaisiin, ettei niitä tarvitse ruveta niin sen kummemmin niin kuin virittämään äänessä. Niin, ei, kyllä, kyllä. Ei, ei, ei tarvitse ruveta niin si, siitä ressaamaan. Mutta mm. kyllä niissä nyt voimalinja, kytkimet ja nämä, nämä säädöt pitää olla kohdallaan se, että se miel, miel, mieltää sen omaksensa. Joo. Ja alustan säädöt on ja simmaukset tosi tär, tärkeitä kyllä. Joo. Se laser reippaa sen reittiä, johon... Niin, mitään... se 60 sillä taitaa olla. Niin... Me on niin jotenkin ymmärtänyt mm -hmm. näin, että sehän pitää olla sen reitin niin keskinopeus. Se minimi. Minimi. Niin. Minimi keskinopeus. Ihan kyllä. sama, minkä monen syheron. Niin, <laughs> niin, niin, että kyllä se saat sitten suorat ja ihan samanmoisen, minkä patti, kuplavokkari patit, niin luukku auki työtä. <sum> se on saatava kiinni se oon, keskinopeus. Oon, kyllä. <sum> <sum> että. Sitä että on, kyllä. Siitä mä oon niin laiska ihminen perusluonteelta, niin laiska kans, että tota, niin mä en jaksa niiden monttujen pohjalta ajaa koko matkaa, niin mä tykkään mennä sen harjalla Joo, ymmärrän puhain, että... samaa fiilis se, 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 on tunne, mikä on kyllä hieno, kun sitä vetää. Sitä oon, oon, kyllä mä sitä oon. <kül> onkin... Ja mä oon aina sanonut, että kelekka-alue on sellaista ongelmanratkomista. Hmm. Mä tykkään enska kellekaalussa sitä varten, kun siinä niin kuin pitää, kun tulee tilanteita ja niitä hän tulee. Joo. Niin tota, siinä on niin kuin, vaatii sitä nopeaa ongelmanratkaisukykyä, ne tilanteet, kun tullaan johonkin ja sä tuut vähän niin kuin ilmas siihen tilanteeseen, että Joo. Siellä, on ne, jaa, siellä on luoma ja siellä on silta poikki ja tietysti, että näin ja ne kaikki pitää ratkoa näin. <coughs> Joo, ja, <coughs> ja 80 vaan <coughs> <coughs> niin, niin on. Niin on ja sitten pitäisi vähän niin kuin siinä niin sellaista, se on sellaista nopeiden ongelmien ratkomista ja Joo. kompromissien tekemistä ja kaikkia niin siinä pystyy vähän niin kuin saa mielen pois töistä ja kaikesta muusta ressistä, niin pystyy niin sanotu sen nollataulus vetämään. Joo, ei siinä kyllä voi ajatella, jos mennään ei hengissä selvitä että mulla on ainakin itsellä se fiilis, että se on siitä sen takia hauskaa se kelkka ja se patissa vetäminen kovaa ja muuta, että se ei ole minulla ainakaan ikinä niin ihan kokonaan hanskassa se homma. siinä on kyllä se jännitys, että tämä ei ole ihan niin käsissä, mutta melkein. Se on justiin se, kun sitä, sitä vierähän parahimmilta, jos meidät oikeasti ajaa lujaa kelkalla, kun on ihmisiä, jotka sanoo, että mä ajan lujaa ja sitten on niitä, jotka oikeasti ajaa lujaa, niin <tuh> tota, Sitä vierähän sitä loppu, loppu viimeistä rutistusta, niin sitä vierähän siinä pisteessä, että siinä ratkaisee kaikki, kaikki ratkaistaan niin siinä, että Kyllä. siinä on tuurit ja onnistumiset ja siinä on niin kuin, vähän niin kuin lotto vetämässä koko ajan, koko, että niin, niin, tästä mennään. Joo, se on lotto koko aika vetämässä ja nyt osuu seitsemän oikein tällä reissulla, että ei tullut mitään haaveria. Mutta että Joo. Siihen tuli katkeama kohta silloin, joskus ajon tosi pahasti pahan onnettomuuden, ns. pahan onnettomuuden. Tuo Nilikka meni, meni joskus rikki ja, ja tota, 12, 12 vuonna oli tarkoitus, että mä olisin mennyt sinä vuonna ihan Kianttiin, Kelekalla kilipa Ja joo. sitten tuo, meni tuo Nilikka ja se oli seitsemän kuukautta joudun olla sitten sen takia. sinä kaksi kuukautta mä makasin sairaalassa. Okei, okay, joo. Että sairaalat tuli tutuksi siinä ja, ja näin poispäin. Ja pari kuukautta mä makasin siellä ja Kolme, kolme leikkausta ja ihonsiirtoja ja sairaalabakteerit ja siinä oli kaikki, niin mitä voi olla. Että... Oliko tämä se sama yhtälö, kun se jossain haastaksi sanoit, että sulla oli auto dynossa silloin? Ja... Oli, joo. oli ihan joo, joo. Se on ollut samahan aikaan, että mä rakensin sitten sitä E30 kävelykepiillä silloin. Joo. Mä, sulla oli sitä aikaa jäi siihen. Niin mä... <härit> ja se oli ensimmäinen asia, mikä piti tietää, että paljon tuli voimaa. <härit> <härit> joo, niin oli joo, joo. Yhden leikkauksen jälkeen. niin tos, Tosiaan ensimmäinen, ensimmäinen, mitä piti katsoa, niin paljon tuli voimaa. <härit> Mutta se... Se on, mm -hmm. se on ollut, ollut, ollut kyllä, että siinä tuli pieni tauko nuoskelle no kaaluus Tuli pidettyä, kuin jotenkin, en mä tiedä, mä miesin itteni, että mä oon niinku menettänyt sellaisen niinku oman itseni, niinku oman nopeuteni siinä, että kun mä oon ajanut niin pahan kolarin, että mä en pääse sille tasolle enää, mitä mä ajon kelekkaan. Joo, että jätetään se nyt sitten toistaiseksi. Et jätetään se nyt niinku toistaiseksi pois ja se jäikin kauaksi mm -hmm. aikaa ja sitten mä sen jälkeen varmaan neljä-viisi vuotta olin kelekkä tai kuusikin vuotta ehkä voi olla, siinä välissä meni aikaa, kunnes sitten ostin, ostin oman kelekan ja kävin koittaa se toteamassa, että hulluus ei ole kadonnut mihinkään. <lähätri> että et sä muista sitä, kun sä vedät kypärän päähän syöttämähän, syöttämään, että, että on, mitä on sattunut. Enemmän. Joo, ymmärrän tätä täysin, niin. voin samaistua kyllä, mm. No palataanko se sitten mm. takaisin autohommiin ja sulla oli se Volvo, niin tuota, mutta kuitenkin vähän niin kuin ne pemarit, että niissä olisi niin potentiaalia, niin mikä sen sai siirtyä siihen? Panttilan Severi. Okay. <laughs> niin, ku, ku hyvältä? <laughs> Joo. Panttilan Severin naapurista tuota, niin, mm, kävi semmoinen homma, että tuli niin sanotusti meidän kylälle ensimmäinen Pemari. Ja se nosti itsellensä kuule Panttilan Severi Mäkisaaren Juhalta ja siinä oli sellainen m 10 kaasariturpotekniikka painistetut tuplat. Ja tota, se oli jotakin sellaista, mitä ei ollut en, ennen koettu. Se oli aivan, se oli tyhmä laite, todella tyhmä Kuulostaa laite. Kuulostaa todella helpolta säädettävältä. Se oli tota, siinä oli niin helppo säädettävä, että siinä oli kiinteä ennakko 27, eli hitsattu tota niin, jakaja kiinni ja ihan kiinteä ennakko, vain tasan 27. Se ei niin kuin alhaalta toiminut niin kuin millään lailla. Holstein HY35 Aharin oli siinä joku, olisiko siihen joku muokannut, Kaks, siellä oli joku 11 tai 12 pakopesä ja, mm. ja, ja kaksitranen m legendaarinen niin sanottu formulalohko, se vah, Joo. vahvempi vanhan liiton ja mahalen, vakiomännät, mahalen vakiomännillä vakio ja yksi ruiskun kansi auki portattuna 304-srikin nokka ja nelivitoset tuplakaasarit. 2,7 paria ahtopaine. <tys> se on kyllä karuun lukema. Joo. Ja kun mit, mitä aikaa nimenomaan elettiin, niin siihen nähdään Joo, vielä siihen, siihen aikaan edettiin se, tota, se. Se oli vakio slipperi E30 ork, orkis alustalla ja jarruilla. Joo. Mimjuentuksen vanteet alla ja jotakin 16 se oli 16 vanteita taisi olla alla siinä, ja 16 rengasta poltettiin siinä takana, ja täytyy sanoa, että sellainen <coughs> m 10 tuottaa 2,7 ylipain, ylipainella sen verran voimaa, joka se nelosen, nelosella kaivaa kyllä sen ihan tappiin <tämmönen> asti. Että <tämmönen> enem kumia enemmän sanotaanko, että E30 vakiohjauksella ja alustaa jarruilla, niin kunhan sen vain sai pidettyä tiellä ja turvallisena <tämmönen> sen ajon, niin se oli niin kuin enemmän työtä kuin se sutiminen. Että... <tämmönen> niin, siellä on sanoo olla käsiä ratissa ihan niin <tämmönen> kuin Samaan aikaan mä virittelin Volvoja ja tuskaalin, kun ei lohko kestä ja, ja tota... Kampanjan niin sen 400 kanssa, niin Kaverilla oli tosiaan tällainen valmiiksi rakennettu E30 Turboauto joka aamu kä niin kuin käyttöautona. Se kulki se töissä okay. tällaisella niin kaasariturbo pemmarilla. Joo, jo. Joka aamu se pani sen käyntiin kotopihasta niin se sen verran oli niinku aamulla niinku lämmitti autoa, että se peruutti kototieltä. Ja meidän kohdassa, kun se pikkuisen mäki nousu ja sen on asfalttitie, niin meidän kohdassa se liipasi joka aamu kolmosen pesään ja antoi mennä sitä ohitten. niinku. Lähti kotopihasta ykkönen, kakkonen ja meidän kohdassa oli kolmosvaihteen meno ja sitten varmaan nelonen sitä kun jatketaan. Ja kun se suoritti tätä koko kesän niin, että se toimii eikä sitä mennyt yhtäkään lohkoa halaki, eikä niinku mitään sinne viittaavaa, että se olisi mennyt hajalle se veheje, niin mun suunta oli silloin PMB. eikä siitä ollut mitään epäselvää. Siinä viidennen halkina lohkon jälkeen ynnä muuta ja muiden ongelmien jälkeen, niin mä totesin, että on nämä, nämä Volvot ihan kivoja, mutta voisihan tässä jotain muutakin kohtaa tehdä. Kun sitä... Oli hakattu oikeasti sitä rahaa jonkun verran niihin, ja niistä oli tehty siistiäkin. Se viimeisin 70, mikä mulla oli, niin se oli oikeasti siisti peli. Joo. Siitä <tuh> sitten Pemarin, Pemarin pari, Oliko sulla niinku joku ajatus jo siitä, että mitä siinä pitää olla voimaa siinä seuraavassa laitteessa, ja, tai että mitä sä odotit siltä seuraavalta? Enemmän kuin naapurin panttilan Severin. Totta ei se nyt ole Joo, ei joo, ja mitä mä sanoisin, että Mulla oli silloin koettuna Volvon 400 heppaa, ja, sillä 400, 400 hepan Volvollakin jo pujotellaan sujuvasti Meksikossa sitä kepiltä, aurauskepille. Siinä kaivaa ihan, ihan ok sen. Mutta kyllähän siitä puuttuu, kostaa rajulta, mutta kyllähän siitä puuttuu vielä vauhdista 100 kilometriä tunnissa kuitenkin. Että se, niin kuin, kyllähän se kivaa oli, mutta halusi niin kuin jotain vielä enemmän Joo, kyllä. Niin siihen, että se oli jo pelattu sekin peli läpi ja haluttiin siirtyä eteenpäin. Niin... Ehkä mä en tiennyt välttämättä mitä odottaa, koska mä oon ollut sellainen vähän niin realistinen, että mennään ja katsellaan, että mitä se, mitä se, antaa ja sen, sen mukaan eletään sitten, että, Joo. että, että. kutoskoneet oli, oli, seuraava steppi. Mä ajattelin, että jollain tavalla, kun moottorissa luontaisesti tai se moottorin, se, näin, että se on niin tehtaalta lähempänä sitä voimamäärää, mitä havitellaan, niin se olisi kestävämpi. Mm. Että sellainen mikä niin kone, mikä <höhö> tuottaa helpommin niin pienemmällä viritysasteella tai ahtopaineella niin sen tarvittavan määrän voimaa, niin se pääsisi vähän helpommalle. Eikä se nyt ehkä välttämättä ihan kaukaa haettu asia kuitenkaan ole. No okay. ei, kyllähän sitä jos niinku järkevästi miettii, niin voisi olettaa, että asia, on, mm. osio, asia olisi niinku näin. Niin, niin sitä siinä lähdettiin niinku tavoittelemaan siinä ja ajateltiin, että jos sitä vähän niinku vaikka säästyisi rahaa ja näin jäljistä päin, kun sitä, sitä tuumaa sitä asiaa. Säästöksestä. nyt sitten? Sä, Säästettiinkö me siitä, siitä sitten, että sen jälkeen, kun olen Pemarin ensimmäisen E30 nostanut ja nyt istutaan tässä, niin sanotaanko, että siitä tähän mennessä niin on jonkun verran mennyt. Sanotaan, että jos joku on polttanut joskus yhden kummin, niin mä olen polttanut tuhat kummia kuitenkin sen jälkeen. Että... Niin ja muualla kuin radalla. Niin, <laughs> niin, niin, niin ja muuallakin niin. kuin radalla, että, että on, on sitä, on sitä mm. käytetty. No tuli minkälaisia haasteita Pemarin moottoreiden kanssa vai kestis ne ja oliko elämä niinku valoisaa pelkästään? Nyt kun hyvä kun kysyit, kato kun siihen kun päästiin ja mä ostin sitten ensimmäisen Pemarin, se oli niinku valmiiksi turpotettu jo. Pemari, minkä mä ajattelin, että mä ostan tämän ja tästä rakentelen sitten niinku niin itselleni. tuli vastahan sellainen siisti E30. Mitä mä ajattelin, että tätä mä lähden jatkojalostamaan, se oli m 20 p 27 tekniikalla oleva turbopemari ja ja tota, äh, mä ostin sen loppu syksystä. mä kerkisin sen pikkasen ajamahan. ja siellä olisiko siellä ollut joku 400 heppaa ja se kesti sen ei mitään homma ok ja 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 <lostit> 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 mä ajoin sen sitten syksyllä vähän niinku tallihin olisiko viimeisiä kertoja ja mä ajattelin että kone jäi eheäksi että ei keskittyä nyt sitten enää ton tota, to, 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 ei keskittyä enää sitten muuta kuin tuon kor, korin tekemiseen. Sitten, Joo. Että, oh, hyvä homma, että ei siinä mitään. Ja, Lata, että, että, tehdään jo valmiiksi, saada tähän m 20 hyvin tutuksi tullut tota, niin, tota, säätö. Tämä, niin veto ja säätö, niin sanottu, <lacht> <tietysti> <lacht> on. Oli, oli silloin. Ja tota... mä että mä, mä täytyy säätää venttilit valmiiksi. Ja minä kootin venttilin kannen niin kuin hatun pois päältä, niin katso, että Pakkasin sitten tähän tämä se on, että tota niin joo. jotain pitäisi nyt tehdä vissiin. Jotakin olisi niinku tehtävä ja että mikä homma ja kansihan siitä sitten halaki oli ja kan, ponnistin sen kannen, se on vähän niin kuin ehkä se on tosiaan 885 M20 kannessa, että ne pakkaa niin nokkaaksan alta, nokkaaksan alta niin pituussuunnassa halakeevat. Ja, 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 nakuttamisesta varmasti halakees. Ja tota, ei mitään, siinä sitten katsotaan, että no mä vaihdan tähän kanneen ja sitten tuota, ö, ostin, ostin, sellaisen vähän niin kuin, todella vähän ajetun siistikuntoisen kannen, mikä sitten kaivettiin auki ja sitten se tota niin, ettei se halake enää, niin se vahvike hitsattiin ja tehtiin venttiilit ja mä vaihdoin sen nokkakslaan sinne samalla ja sitten kun mä sitä lohkua katsoin, niin siellä oli naarmu ja mä otin lohkon pois ja menin lohkovaihtohoi ja rengastin sen ja, ja vähän tota, niin kuin aloitin sen, sen niin kuin rakentamisen sitten niin kuin uudestaan sen M20 osalta. Joo. Ja ajattelin, että no pistetään nyt kaikki sitten, kun tässä täs, täs ruvetti ruvettiin ja sen tuli uudet lohkot ja systeemit ja Mä, se oli pensalla silloin, vielä ajeltiin. Etanoli oli vähän niin kuin uusi juttu. Edettiin, tai no uusi ja uusi, mutta sitä ei ollut niin kuin ehkä meidän läheltä mittarista saatavissa. Joo, kyllä. Niin Etän... oli vähän niin kuin, se oli kuitenkin auto, Se oli kil, kil, kilp, oleva peli. Että niin, niin kuin... ei sitä silloin saanut kovin no, monesta paikasta. Ei, kun sitä Esso tai ei tullut mittarista mittarista kuin 98, niin ajattelin, että sillä. Mutta sitten taas paino niin ne etanolin isot hyödyt siinä. Niin kuin, Joo. Tuli vastaan sitten, että, että se kiinnosti sitten siinä siinä sitten enemmänkin. Ja siirryttiin sen etanoliin, jolloin piti vaihtaa isommat suuttimet ja pumput, pumppuja laittaa pari nolla pumppua. Tota, pantiin nämä kaikki emme kuntoon ja, ja tota, kipinävehkeet taisi vaihtua silloin. Siinä oli hukkakipinä puola, mutta koska mentiin etanolihin ja tehotavoite kasvoi ja, kaikki kasvoon ja tietysti, että kipinä sovi loppua kesken, niin pistettiin 034 motorsportti Puolaa silloin siihen ja tota, mentiin sinne eteenpäin ja siinä oli megaksruitti moottorin ohjaus, niin se si vaihtuu silloin Tatekiksi tai Tatekilta tulla silloin ensimmäinen T32. Joo. Oli sitä, sitä aikaa, joo. joo. Ja, ja. Sehän oli kuningaslaite silloin. Se oli kuningaslaite silloin ah. ja sillähän mentiin Tatekille penkkiin. Sillä joo. Autolla potkittiin nippuhun ja mulla oli tuo onnettomuus takana ja mä kepillä tein moottorin siihen ja viilaalin männenrenkaan lohkoon sovitte, niin siinä kun mä olin sisällä, sisällä kun olin päässyt sairaalasta, niin pois ja mitäs siinä. Mä menin sitten toiseen leikkaukseen, niin kaverit lähti sillä <coughs> sitä penkittämään Tatekille ja ne ilmoitti sieltä sitten, kun mä olin sitten nukutettuna ollut, ja se oli samaan aikaan penkitys, kun oli tämä, niin kuin tämä tapahtuu, tämä Tämä tota, leikkauskin, että kun mä herään, niin mä toivon, että se ei ole niin kuin räjähtänyt se niin, moottori. Tässä on nyt ensimmäinen Pemarin moottori turpalla, mitä mä oon tehnyt. Käytännössä niin kuin voisi sanoa, niin, että mä tein sen alusta. Uutta. Niin, kyllä Joo. kaikki uutta. Ja mä vähän toivon, että voi vitsi, kun tulisi 500 heppaa. Että se olisi kyllä siisti juttu. Jätkä tili että 670 heppaa tuli niin, että se meni aika, aika hyvin odotusten yli. Joo, se meni todella paljon. Ei ollut oikeastaan, en mä tiennyt oikein mitä odottaa. Aharin muuttui isommaksi. Siinä oli silloin kuulalaakeri Aharin, mikä nekin oli uusia silloin siihen aikaan. Joo. Ei ollut kuulalaakeriahtimia. Kaikki ajoi holsetilla. Niin, se on tullut ajassa edellä niin senkin. Suhteen. Olin, joo, joo. joo. Eli pitää miettiä sitä, että mullahan oli niin siihen autoon jo silloin niin haaveissa. Ei se voi ei kyllä, ei, joo, se on myöhemmin ollut. Menisin sanoa, että Borg-Warnerin EFR-sarja oli tullut joo. silloin, mutta se tuli vähän myöhemmin, joo. Se on 10, 2010 tai jotain sitä. Joo, niin tämä on ollut, kato, 2013, niin Karetin gt GTX tuli silloin. Ja se on mentiin 3582 R, niin mä panin sen sillä Joo, ennen. niin, kyllä. Mm. Joo. Mutta kuitenkin oli niin kuin kuulolaakeri Ahdin kysymyksessä. Ja, ja tota, sehän tuotti sen 670 heppaa ja 840 nyttöniä vääntöä. Ja kaverit sitten, mä tiesin, että ne on niinku vetomiehiä, että ne on käynyt totta kai koittamassa, kun eihän ne nyt vastaavalla laitteella ole käynyt niin. Mutta turpavehkeitä oli niilläkin, että Joo. 400 hevän ei 30 kaverilla, jotka penkkiin lähti. Ja näin poispäin, niin ilmoitti, että nelosilla lyö piti hyjää 150 vauhdista tässä Tampereen motarilla, kun tate Tatekilla olivat penkissä. Anteeksi, Meksikossa. Niin tota, että on peli, että on niinku laite, että hyvänen aika sen tähän, että kun tuu nyt nopiaa sairaalasta pois, että... Ja tiedätkö, mikä tilanne mulla on siinä, kun mä en siis mä olin ihan unella siitä koko leik Mä olin sen koko edellisyön tehnyt sitä moottoria, että ne lähtee aamulla penkkiin sillä. Joo. Nukkumatta siihen leikkaukseen, tiedätkö näin? Eikä. Kyllä. En mä ole nukkunut sekuntiakaan, että mä olin suoraan meni leikkaukseen ja kaverit lähti suoraan Tampereelle penkkiin. Jotakin viimeisiä juttuja vielä pakoputkia, mä taisin vielä yöllä vielä siihen. Ja, ja tota, tota, ei mitään, tota, niin Lääkäri sitten mulle, tehtiin tehtiin siirto silloin tohon, että silloin oli se homma ja ei mennyt haava kiinni millään muuta kuin polvesta ottamalla eri kohdasta ihua siirrettiin nilikkaan. Joo. Ja, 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 ja. Mä en tiennyt mitä, olihan mulla on nyt paperit hyvänä aikaa tullut siitä, mitä se ihonsiirto tarkoittaa, niin se sitten selvisi siinä, kun mä ajattelin, että no niin, että kun mulla on nyt tavallaan se jalka on kunnossa, ei mun jalka ollut rikki, vaan siinä ja ei mennyt haava umpeen. Joo. Mä nyt pääsen tästä kotiin. Niin. Ei vissiin päässyt. Lähemmäs 700 heppanen E30 kotona vihassa. Mieti se on niin ajatus. Niin. Kesä on kuumimmillaansa. Ja lääkäri tulee ilmoittamaan, että se on neljä päivää pelkkää makaamista tässä peris. Ja, ja on sairaalassa. sairaalassa. Ja tiedätkö mitä? Mä sanoin, että no ei siinä mitään. Että mä käs, ei, ei tässä mitään. Mä kestän tämän, mä menen kuselle niin se sanoo, että tiedätkö mitä, se on neljä päivää, ja sä kuset ja paskannat tuossa asennossa. Oho. Mä sanoin, että onko oikeasti näin? <laughs> sanoin, että on. Olihan se sulla niissä paperissa luki. Että, että niin se taisi lukia, joo. Niin mä, mä makasin potlojot, olin sen neljä päivää ja odotin sitä kuuta, niin kuin oikeasti kuin kuuta nousemalta, kun osa, tuota, kunhan mä koti pääsen. se siellä. Ja se, huono, <laughs> ja se huonoa oli. <laughs> Me mietin, että ei, se ei voi oikein. olla vähän jotenkin niin kuin vaikea sitä vaikka omasta terveydestä on kyse, mm. mutta kyllä minä käsitän sen fiiliksen siellä, että jos olisi ollut housut niin ne olisi pyörinyt. Kyllä. Kyllä se on siihen steppi aika kova. Mm. Muistaakseni se oli silloin, ehkä mentiin ohittekin vähän siitä asiasta, mutta kyllähän mä se silloin, kun se oli pensalla, niin se tuli neljä mm. heppaa. Että kun ostin sen auton, niin sitä tehtiin jotakin pikkumuutoksia. Siellä oli ehkä joku 400 heppaa. Siinä tuli joku 50 heppaa lisää. Ja se riitti silloin, mutta mieti, jos sulla on joku neljä puolista E30. Se, että sulla on niin kuin lähemmäs 700 heppanen, ja hän on niinku oikeasti vääntyä joku 840 <hysy> niin onhan se ihan eri peli. On. Eihän se ole sinne päinkään. Ei, Mikä, ei, auto. ei, ole sama auto kyseessä, että siellä odottaa oikeasti tehokas vehejä nyt niin vain se, niinku se ruottalainen Volvo Turbo video, minä pääsee <coughs> niin oikeasti 200 <coughs> Niin, pääsee tekemään sellaisen. Älä muuta sano. Että mä että nyt on sellainen vehe, mitä mä pystyn tuottamaan sitä mun unelmaa, mitä mun oon odottanut. <coughs> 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 fiilis, kun sen auton rattiin pääsee ja lyö nelosen tupaa ja <coughs> se sutii. <coughs> mä tulin lääkäristä kotio, kävelykeppien kanssa, ja mulla muun valkkeri kenkä jalka, tietysti. Ja mä muistan silloin sen asian, että sen auto on ollut mun pihas, ja mä oon pyytänyt kaveria, että ne vie sen Tatekin boksin ottaa sitä saapin kammasta irti ja vie sen kotiotupahan, että kukaan ei koske siihen autohan ennen niin kuin mä oon tullut sinne mestolle. Ja. Kun meidän tosiaan siinä kototalolla, mihin mä silloin asun, asun niin sanotaan, että siinä samassa pihapiirissä ja tallissa niin oli muitakin autoharrastajia ja ne viritteli siinä pyöriin niin kuin sitä ukkoa kuin lipinpirua välillä. Että ei kellään tuossa aina että nyt pitäisi päästä kokemaan saan elämys kuin se mun E30, niin mä pyysin, että kaveri vie sen boksin pois. Joo. Mä tuun kotiin jollakin taksilla ja marssin kevykepillä suoraan painan, painan sen, sen, ikä, sen, aikaa sille tyttöystävälle ja sanon, että nyt on testi päällä. Ja mä oon etukäteen soittanut mun kaverille, jonka mä oon speksannut, että tää on tarpeeksi kova jätkä vetähän tuolla e 30 että mä en voi ajaa vielä tietenkään. Niin. Ettei se ihon siitä lähde. Sehän siis todella helposti lähtee, jos mun jalkahan tulee painetta ja mä oon liian kauan seis seisaalla. Sitä vaiheessa sä oot makuutilassa. Joo. Senhän rupeaa hylykin vähän. Ja sit se on, tosi se on oikeesti tosi huono juttu, että se niinku pitää ottaa tosissaan. <tosti> Ei muuta kaveri tontille. Terveiset Lahnalaakson Mikalle. On veto mies silti, vaikka mä kerron mitä kävi, niin tota... Lähdettiin sitten syöttämään sillä ja mennään sitten lähdetään meitä päin ajamaan 6-7 teuvalle päin. Ja mä sanon, että no niin, kun levähdyspaikka sinne. Mä att, no niin, tästä nyt ajat sinne P-paikalle ja tuut sieltä niin kuin meet tästä ja tuut ja lähdetään takaisin samaan suuntaan ja lippaat vaihtaa niin kauan kuin se kirjoittaa se <laughs> V. Ja... Se lähti sitä risteyksestä, heitti kakkosen ja kolmosenkin vähän niin kuin, vähän niin taisi pykältää siinä silmähän ja onneksi on tosi loiva penkat, ojat siinä kuuseiskalle. Niin tota, se kirjoittaa sen koko ojan pohjan kautta, kun se lähti vanttuusta se Autossa kädestä niin kuin näin. Se teki virheen, että se kolmosella jo mentiin, niin olisiko satasta sivuluisoa, niin mennä lähtee yli se nosti kaasu. Joo. Ja me tiedetään, mihinkä se suuntaan se lähtee jo silloin, kun nostaa kaasun kolmosvaihtelaan, niin se lähtee sinne aksiaalin suuntaan, minkä Joo. ratti osoittaa. <coughs> Että onneksi Mika oli semmoinen vetomies, että kun me mentiin sinne ojan pohjaa kohti ja me otin kaadiputkesta jo kiinni, että se lähti kerimään se auto, mm. niin se oli luukun auki uudestansa, jolloin se nousi Joo, ylös sieltä, ylös sieltä ojanpenkasta. Ja se puhalteli siinä siihen malliin, niin mä sanoin, että ota ensimmäinen pysäkin minkä pääset, niin stoppi siihen. Ja minä kävelin kepillä, vaihdoin itteni kuskin paikalle, mun valkeri kengällä, totesin itsekseni speksaan, että tämähän on vain kytkin jalka. Mm. mä en tätä oikeasti mihinkään muuta, kun mä potkin vain vaihteet silmähän. Ja lähdettiin sitä vetämähän, niin mä muistan sen fiiliksen. Ja sen fiiliksen, kun vielä saisi joskus takaa, siis sen, kun meillä on mittarin mukahan 180 vauhtia. En mä tiedä paljon se valehtelee se 30 mittariin, mm. mutta kai se nyt luultavasti Kyllä siinä vauhtia on jonkun vauhtia per... ollut niin, kuitenkin. Niin, oli, oli niin tai näin, mm. mutta olipa vauhtia silti. Niin se siitä lähtee vielä niin sutimahan, ja sä voit viedä sitä pitkin 6 puolelta toiselle. Niin mä oon sitä, että tiedätkö se tuntuu, että tätä lisää ja näitä annostuksia tähän, niin tähän asiaan. Ihan sama siitä, se vedettiin päähän, sitten meet jurvahan päällä, lyöt siitä kahteen sitä tulee ja tulet takaisin ja huomaat, että sun renkahat on jo mennyt ja viekin on vaan nälkä kasvaa syödessä, että tää on niin siistiä, että se on mitään järkeä. Mun kaveri viedä suu auki, kattoo jo valakoosena ja sanoo, että mitä sä teet, että herran jumala, tää on aivan mahdoton. Tiedätkö, kun kertaa on voimaa. Niin, kyllä. Sitä on niin paljon, että musta tuntuu, että jos maapallossa olisi kahvat, niin tämä olisi sekin perässä. Ihan sama, että ihan sama mitä tällä tekee, että tää on aivan sairas laite. Joo. Se räpättää ihan sama mitä vaihdette, niin aina räpättää, ja rajoittimelle, ja sitä elettiin sitä aikaa sitten. Koti on vehkeet ja sitten tota niin, mä kuulin ajon sää kadulla ja pidin hauskaa, mä todella pidin hauskaa. Mä oon, oon tota, oon ollut, ollut, sillä lailla, senkin oli jo jonkun muista taitoa ajaa luisus, niin, niin tota, mä muistan joku ilta, ilta, ilta yö, kun mä oon ollut Meksikossa. Oli tosi hiljainen yö Meksikossa, ja tota niin, niin. yksi kaveri kyytis nimi muutettu Pajuloma Juuso, niin totta, <laughs> ei yhtään muutettu nimi, niin, niin totta, oltiin siinä siitä niitten tien päästä kuusseiskalla, niin mä ajattelin, että kuinka pitkän raidan saa muodostettua tällaisella autolla. Ja mä pyörittelin siinä kakkosella kolmosella, paskarinkiä juusokyytis, niin pyörin siinä paikallansa ringiä. Ja mä ajattelin, että siinä, siinä kun mä lippailen, siinä ringissä niitä vaihteita, ja mitä isomman pykälän mä saan siitä lähtien niin kuin, niin kuin silmähän pikkuvauhdista, niin sitä pitempi havi jää ilman niin kuin jarrua vasten niin kuin siihen, siihen, 67. Ja neloselle, neloselta mä lähdin, tulos, lopetin sen ringin tekemisen ja lähdin kehittää vauhtia ja heittelemään autoa puolta toiselle ja olisiko 60 niin kuin vauhdis suurin piirtein. Mä speksasin, niin mä laitoin vitosen silmään. Ja sitten mä en nostanut ennen kuin vauhti niin kuin piron. Ja mä muistan aina, kun mä katson, että ei vitsi, että mikä tuuri, kun meni näin hyvin tämä, niin kuin tämä aloitus tähän hommaan, niin vastaan tulo auto. Me <coughs> no varmaan nyt kaikki arvattaa, mikä auto se oli. Ei ollut, ei Ei ollut. ei ollut poliisiauto mutta otin mä sen riskin, että olisi se voinut olla. Oli niin maitti päällä, että mä rupesin seuraamaan sitä vastaan tulevaa autua ja mittaamaan sen etäisyyttä itteheni. Ja kun mä nakkelin puolelta toiselle, niin mä katsoin, että mä justin oikealla ajoituksella, siinä 200 linssis, niin on omalla puolella luisus, kun se tulee vastaan mua. Ja mä muistan, kun valot osoitti niin kuin sen puolen, niin kuin, tiedätkö, sitä puolta, kun mä oon omalla puolella 200 luisuus näin vauhtia, niin valot osoitti sen naamaan, kun mä oikein siitä. Niin Juuso sanoi, että, että oli vissiin pakko kuitenkin suorittaa loppuun asti. Mä sanon, että mulla ei käynyt mieleskään lopettaa. Ei pienes mieleskään. Kun mulla oli, niin, mulla oli niin vahva, että tästä jää, tästä jää maailman pisin raita. Joo totta. Mä en muista, kuinka pitkä se raita oli, mutta sen mä sanon, että se oli pitkä. Sitä riitti Joo. nimittäin. Se yhden raidan mitta oli todella pitkä. Tuli niin pitkä se raita, että taisi joskus, joskus muistaakseni sen jälkeen kun poliisi pidätti, mut jostain syystä ihan laillisista nopeusrajoituksista niin ilmoittivat mulle, että jos ei se raidan tekeminen lopu Koskiniemi, <hää> niin nuo kaikki raidat, mitä tässä kauheilla on, ja sitä oli paljon, koska meillä oli paljon pehmäriharrasta, <häämmärin> ja niillä kaikilla sattui joka toisaan melkein turpo olla, niin ne niin tota, tuli sun piikki. Ja se se legenda, että se maksaa 100 metri tai jotain? Me tajuttiin se jo. Siinä oli, si, siinä oli, toisella kympillä varmaan sitä raitaa oli siinä yhdessä perus. <coughs> <coughs> että sitä oli paljon ja, ja, se oli kovaa touhua. Mä melkein mieltäisin, että se, olisi ollut, se oli sellaista touhua, että se oli niin kuin... Mä nyt siihen, että olis, olisiko se nyt ollut järjestäytynyttä rikollisuutta, mutta jos on mieltä, että ollaan sen niinku kaistapäisyyden ja hulluttelun ja temppuun niinku rikolliseksi toiminnaksi, niin ehkä se sitä oli sitten. Mm. Mutta samalla kun niitä teki näitä temppuja ja pääsi siitä niin sinuuksi sen voiman kanssa ja näin poispäin, niin hoksas, että, että on aika siirtyä radalle. Halusi jotain enemmän. Ei ollut enää Joo. riittänyt tuo, tuo suoralla tiellä <coughs> sutiminen. Ja se oli ihan fiksu hommakin, että se veisi sinne sulle. Joo. Mulla on tuosta samaa fiilis hyvinkin paljon enemmän tämmöisessä lasten mittakaavassa, mutta että jos joku suoritus on menossa, niin se suoritetaan loppuun. <laughs> <laughs> joo. Mä, oon ollut, mä oon kerran käynyt RX7 tuolla Vantaa Cruisingissa, oot varmaan nähnyt niitä videoita, mm -hmm. siellä on ollut joilla tapana vähän kumia sinne polttaa. Niin... Mä oon nähnyt kyllä jo. Niin tota sama, ajattelin että pitää se kokeilla kun se on paikallinen tapa, eihän sit saa lähteä muulla tavalla. Ei saa joo. Ei, niin ei. tota siinä sama kokeilu ja sit semmonen silloin tuntematon niinku tutka, tuttava. Mm -hmm. Niin tota kyytiin ja kakkosella siinä tommosella leluautolla kun ei isompaa vahetta laiteta niin siinä vi, paikassa jo. niin soitetaan. Ja Jarruvasti vasta siinä hivutaan ja sitten se huutaa, että hei, auto tulee kun siinä tulee niitä autoja. Joo, to, to, tota. jo, jo, joo, joo. Jo. joo, niin näköjään tulee ja sit se, ei, ei tätä, ei voi niinku lopettaa, kun on kesken. <laughs> ei. Niin vähän vaan lisää jarrua, se laskin, että se sen verran hidastaa sitä vauhtia, että tuosta voi vetää sen koko suoran sinne loppuun. Kyllä, jää niinku maitti päälle. Joo, eikö? ja jos kerrankin on kylille tultu, niin, <laughs> niin sitä nyt lopetetaan kesken. Joo, ja mä en tiedä, että miksi se, sekin, kun mä tulin sitä vastaan, niin mä... Olin sellaisessa tietoisessa tilassa, että se homma on ok. Tiedätkö, että Joo. Mä pystyn sen jaksottahan sen. Mä en käsity, että millä se teuvota tulee, vaan en tiedä millä autolla, muista millä fokuksella se tuli vastaan, millä se uskalti tulla vastaan, että se ei tehnyt mitään temppuja. Te, kun mä olin, katso, se näyttää varmaan joltakin se toiminta kuitenkin, kun niin. yö on ollut, mutta katuvalot on ollut sitä kohtaa, mistä mä oon lähtenyt, niin sehän on ajanut umpi sumuhun siinä kohtaa, kun Joo. sehän on savua on ollut kuin taikurin mm. siinä, kun se ajaa sitä. Ja vastaan tuo E3, mikä, kymppi, mikä pyyhkii pitkin poikin, tulee vastaan, niin... On kylmähermonen kaveri ollut sekin, joka vastahan tuli, kyllä. Mut jos siellä on ollut joku samanlainen Koskiniemi siellä Ratissa, ja se on vaan kattonut, että homma on ok. Niin, Sekin on laskenut sen sama asian siinä, se että on joo, ollut... tosta kun se vetää noin, niin ei, nyt, ei, nyt ei muuteta omaa e se tuntuu varmasti, näin kuin selittää, se tuntuu niinku hu hu hurjemmalta ja, ja niinku, että vo voiko niihin tehdä. Mutta ihan sama perustuu periaatteessa riftingiin. Sinne tullaan yhtä lailla luisus ja mm -hmm. heitetään entrit ja vastaheitot, uh -huh. niin heitetään toisesta sarasta se vauhti. Ja sun pitää arvioida se kymmenen niinku sentin päähän, se mihin sun perät voi menemään. Niin, kun miettii et, sitä, että jos se siihen entryyn, mitä, mitä sulla voi olla vauhtia? 120-140? Joo, ja 180kin on suomalaiset niin. entryt. Niin. Sitten poikittain, ja siellä on betonivalli vastassa. Kyllä, kyllä. Ja siihen pitäisi mennä niin ihan, mielellään kiinni. Kyllä. Niin ihan, jos, ja toinen auto tulee perässä samaa vauhtia. Niin tulee, juu. Suorittaa samaa toimivuudesta. Kyllä, toi suorittaa <laughs> samaa toimia. Luottaa siihen, että etumainen on valinnut oikean vauhdin siihen. Joo. Eikä se Eikä rene. se epäröi, mm. joo, ettei nosta. Että kyllä se, sen ajottaminen siihen nähden, niin ei tuntunut mitenkään niin mahdottomuudella, sitä se tuli suoritettua. Ja oli sitä ennen harjoitettu, paljastako, että sitä ennen oli jo Meksikossa harjoitettu, näitä, näitä, näitä temppuja oli tehty jo ennemminkin. Siellä Joo, ei ollut tämä. ensikertalainen. En tilaan. mä ollut ensi, ensikertalainen, en ollut sitä tuntia suorittamassa, mutta yksi vain niistä. Joo, no sitten tota tosiaan se, se sen ja just ilmeistä näki, että se niinku sytytti jollain tavalla se, se juttu silloin, mm, mutta se vähän niin kuin mainitsit, että se ei oikein sytytä ja se olette vähän sanonut, että ei oikein toi nykyinen kilpa-autokaan oikein niin kuin sytytä vertailun vuoksi. Mitä siinä on voimaa? Siinä on, siis tarkoitettu että mikä mulla oli tämä E92 -kilipuli. Joo, siis kyllä Joo, joo, minkä mä myin, kato, koska Niin oli... siis kyllä, mm. joo, ei ole enää, mutta. Ei, mutta siinä, <coughs> tota, siinä, oli, siinä oli tota, 914 oli pyörällä voimaa. Joo. Ja sitten kun mietitään sitä, että siellä ei ole ollut katurenkasalla, kun siellä ei, ajat, sillä, ei, että se, niitä ei voi ei, niinku verrata millään tavalla samana päivänä, koska se vauhtihan on jotain, niinku, ja se auto, miten se käyttäytyy sen renkaan ja kaiken mm -hmm. muun takia, niin aivan eri tavalla. Se on. Kaikki tapahtuu todella paljon nopeampaa, se reaktio ja kaikki on muuttaa. muuttaa se, se on eri, eri laji. Mitähän mä voisin sanoa, tuollainen katurenkaalla surittelu. Mulla oli muistaakseni E30 muka isoa pyörää, olisiko siinä ollut kaksi, nelivitonen, 40 profiilin, 17 kummi, mm. mitä rengaspaineista tiedetty, tiedetty, silloin, kun ei ajattu mitään riftingiä. Niin, ei me tiedetty mistä rengan, rengaspaineen niin, vaikutuksesta. siellä on se kaksi ja jotain, mitä varmaan yleensä Ihan aiheutti. normaali rengaspaine niin. siellä oli, ei, ei siinä sen kummempata. Ollut. Ei se tarvinnut mitään neljää kiloa olla, että se jaksaa sutia. Se ei niin, ollut se ongelma. Se <laughs> kakkosen paikka, se varmaan se rengaspaine on ollut. Mm. Ja kyllä meillä siinä siinä E30 mulla niin kyllä siinä niin renkaat suoras oli, että sen verran tietoa oli jo kuitenkin. Että ei siinä mitään kampeerilla ollut. Niin pyörä. kyllä, että pitoa pitää Et, saada, niin voima pitää niin kyllä. paljon kuin mahdollista. Kyllä, Et se, se, sillä kummilla suorittaa. Mutta se, sellainen kummi, ihan sama mistä paikallinen rengasliike, mistä se on hommattu se kummi, niin ei muodosta sinne päinkään. Se on niin kuin, mä sanoin sitä liiriputteluksi. Se on enemmän sellaista liiriputtelua ja sellaista vähän niin kuin jonkun, jonkun, välistä sellaisen niin kuin nykyaikaisen riftingiauton niin vähän sadekeli ja tällaisen niin välistä ehkä se on se ajaminen. Joo, joo se ei ole semmoista, niin kuin puhutaan sit vetopidosta, niin, niin sitä joo. ei tupu, tapahdu sitten. Ei, ei, siinä, ei siinä määrin, ei siinä määrin, eihän nuo nykyautot, jos me lähdetään suoraan surittamaan 6 tietä, niin vaikka siellä olisi 900 pyörällä, niin ei se pitkälle kolmas vaihteella enää jaksa sutia, kun se muodostaa piron ja vauhdin jo. Kun Joo. se kerää kuitenkin sitä vauhtia niin paljon nopeampaa, niin ei se enää kanna se. vähän niin kuin suli alleensakin nuo katopyörät ja vähän se liukastuu mennessä ja tehdä siinä, että sillä pitkät raidat jäi Joo, kyllä. tehtyä, että on se ihan eri Joo, itse ite jotenkin niin kuin tuohon fiilikseen voi kaas, niin kuin, että minkälaisen tunteet se semmonen toi sun ensimmäinen niin turpopemari mm. aiheuttaa, niin voin, voin, kyllä samaistua, että kun ensimmäisen kerran tuli Matstan kanssa leimalta, niin minä mi, naureskelin vaan siinä, että niinku, ne oikeasti antoi luvan niin ajaa tällä liikenteessä tällä autolla. <laughs> joo, <laughs> joo, joo. Että eihän tämä niinku, mahdollista. Niin, kyllä, kyllä. Ja sitten toinen, toinen fiilis, kun on ollut 1200 heppasen Supran kyyvissä, että kun on takana se kolmosella alkava semisliksi alla ja 160 vauhista kaasulla sutii, niin se sitten niin, vähän nykäsee. Niin et, se just tää, että kun se nykäsee ja ihmettelee, että miksi tämä tuntuu ouvolta, mutta kun tajuta, että se vähän vielä sutii. Mm. Että niitä fiiliksiä. Et, mutta sanoit, että vähän niinku kadottanut sen näiden, Joo, jopa näiden takia. Se on, on ihan tottakin kadonnut kyllä tuo, tuo ja mua <tuh> harmittaa. Ja nykyään mä elän sitä enemmän toisten, niin kuin, toisten kautta sitä, sitä, sitä samaa asiaa. Teikö joku, Laakson Pauli nyt ollaan hommattu sellainen joku riftingiauto. Tiedätkö, kun tuollainen mm. mies, joka on ajanut jollakin, on, en tiedä, onko sen, sen tota niin, CD lastutettu, oli niin tai näin, mutta jos se nyt on ajanut vaikka ikinä koskaan elämässään se jollakin kaks, 300 tai 400 heppasella autolla. Niin, katuautolla ihan. Niin. Et, niin. Ja nyt se, <coughs> lykä tähän tuohon lehdontinon vanhan E30, S38, P36 sarvihin, mihin on 800 heppaa pyörällä ja 1000 nyyttöniä vääntyä, niin katso se, ei Pauli tiedä vielä, mitenpäin se, sitä, sika, sitä tuulimyllyä katsoo. Ja sehän minun naurattaakin. Ja me niinku, siis pyri saamaan jotenkin se nauhalle se, että niinku, mikä se on se reaktio ja ilme, koska... Teinkö reaktiot ennen kumisit. ja jälkeen? <tai tai tai> niinku <tai> vai sano... otetaanko erektio niin. ennen ja jälkeen? Joo, <tai> eikä se Pauli pysty tuottamaan itse sillä sellaista hämmästystä. Mä, mä voipi olla, että mä taitan itse ajaa ensin ja Pauli on kyytis. Niin, että niin se sikakatto katto liian pitkään tu tuulimyllyä, että päästään <laughs> niin kuin asiasta eteenpäin. Että se, niin, monta kyllä, kertaa se on niin kuin näin, että, että sokkitilahan ukko vain ja antaa mennä niin kuin sillä, että mahdollisimman nopea pääsee tutuksi sen kanssa, koska mä tiedän, että Pauli on kilpakuljettaja ja se haluaa niin järjestelmällisesti, ei se jää kauaksi ihmettelemään sitä voiman määrää. Joo, Hetken päästä siitä sitä tulee sellainen suoritusväline, millä suoritetaan se ajo. Kyllä, joo, ja, siinä... ja halutaan suorittaa sillä, kyllä. Se, mitä sillä ollaan niin tarkoitus. Eikä hämmästellä sitä joo. Niin kuin kaikkia ympärillä. Olevaa. kyllä se tulee vielä hämmästymään. Se tulee, se on pakko, ja, se, ja mä toivon, että se sytyttää, ja mä haluan joo. nähdä sen ilmeen, koska niistä ilmeistä ja niistä syttymisistä on ittekin niin hakoo sitä ensimmäistä niin kuin, kosketuspintaa siihen voimahan, ja mikä mm -hmm. tuntuu siltä, että kaikki on niin kuin, mahdotonta. Että Riftinkin autolla on niin kuin, saanut sitä päästä todistamaan, että se tuut jollakin, mikä E92 pystyy, ja miksei nyt E30, mutta t e 92 sitä nyt pakko antaa, pakko antaa niin että se on nyt 900, nyt on 900 heppaa on pyörällä, ja tonni vääntyä, ja ajetaan ilman sivuikkunoota ja johonkin pesämällä tuu 200, 200 vauhtia siihen entriihin ja löyt peli Se on 180-190 suurin piirtein on niitä mitattuja entriä, mitä siihen on tullut. Niin Joo. Nelosella pohjassa ja sä flikkaat sen siitä sivuluisuun ja sä viet sitä maksimikulmassa sen tornimutkan jälkeen vastapäivään niin kello pyörii. <laughs> niin. Se, <laughs> se ilmanvaihto toimii siinä, niin kun sä katsot sivuikkunasta, niin kun mietit, kun sä ajattelet niin kun 200 vauhtia, sä katsot niin tänne suuntaan luuk... ihan luontaasta pitää kaasupuhelta nelosella ja katsoa sivuikkunasta, kun maisema vaihtuu. Ja <laughs> ja se kulma on niin kova, että sä tuut vain niin kylki edellä ja tapat samalla, niin loppupäässä pitää tappaa vauhtia niin kun kulmalla. Mutta <laughs> hetki matkaa pitää tulla nelosella luukku auki, se ensimmäinen 300 metriä, niin se tuntuu, että se on miesten hommaa. Ja silloin sä vähän niin kuin sytyt siitä asiasta, että sä, sä, toteet itsellesi, että tämä vaatii pokkaa. Tämä on se asia, mikä vaatii niin kuin munaa tähän tulla. Me on niin katsonut, kattonut, ja just toi Entry Skabaahan siellä on ollut kanssa, mm, ja, tätä, niin ja niin. sitten kun d seurannena ja ollut paikan päällä Suomessa sitten nytkin mediapassin kanssa kuvaamassa, mm. ja eli niin ihan radan vierestä ja kokenut ja fiilistellyt sitä varmaan vuodesta 2004 tai jotain käynyt Mutta me on ikinä siis ollut se, me ollut jonkun harrastelluin kyyvissä muutaman Joo. kerran ja nyt kun se on tätä kuvaillut taas, niin, niin kuin mitään muutamia niin halua enemmän elämässä kokea nyt kohta kuin sitä. että Toi, toi pitää päästä joskus kokemaan ja jännä on niin kuin ajatella, että se ei sulla herätä niin kuin minkäänlaisia tuntemuksia. Mm. Ja... Joo ei, tosiaan enää se on tullut, on, on tullut siihen pisteeseen, että, että mä, mä hoksaisin sen yh yhdessä vaiheessa sen, että pakko pyytää anteeksi, mutta ilmekkää ei värähdä. Mulle se on perussuoritus. Mä siinä samana, samassa asiassa speksaamahan auton alustaa, vetopitua, uutta rengasta, uutta rengaspainetta, tuumaan, että tankkaskahan mekaanikot täyteen, kun tuntuu vähän kevyeltä takapää. <lacht> <lacht> ja <lacht> muuta. Ja se, joka on mun kyytis, niin se on se sika, joka on tuotu tuulimyllyn tu- tuulimyllylle, nostettu ylös, pantu siihen pisimpään kärkeen ja nyt se on viritetty kaksi kertaa nopeampaa pyöriin se tuulimylly, niin se on siinä kyytissä ja nyt se sika. Ja se ajattelee, että tämä on menoa nyt. Ja tää terve, että pikkusen se että nimittäin juoksee. Niin tiedätkö, että se <coughs> Joo, olo on niin kuin kyllä. se, ja mä oon itse se tuulimyllyn pyörittäjä, joka speksaa vain että on siellä rasvaa. <coughs> niin, ei, ei, niin, mua, ei, mua, kiinnosta se, että paljon se siellä pääs on vauhtia. <coughs> <coughs> ja on siellä oltukin, niin kuin näin, että mä oon niin kuin tekemässä eri havaintoja kuin se toinen, ja sitten mä toista, kun se on niin kuin Mm -hmm. suu auki kattoo ja tuulettaa. Ja mulla on joskus ollut niin kuin, tuntenut itteni niin jopa noloksi, kun mä oon ajanut joskus, kun on ollut kyytitettäviä, niin tiedätkö, mä uppoudun yleensä niihin säätöhommiin ja speksauksiin ja kaikkiin niin syvälle, että mä en kuulenka näe mitään. Joo. Mä keskityn sitä kehittämään sitä autoa ja alustaa, mä oon niiden geometriaa tutkinut ja rattikäyttäytymistä ja mi miten voi tulla ja voiko tänne tulla näin ja hyvä, ettei nimulämpöä seuraa, niin kuin näin, kaikkea muuta kerkiä näin. Niin, i, tullu joskus joku luisun lappui, kun, wow, rupee huutamaan, että mikä, herra Jumala, mikä lappa. Sitten on, että, oh, niin joo, ja sitten se katsoo mua ja näyttää niinku peukkoa, ja mä herään siihen omaan horrokseen, ja sitten... <tulettua> Hyvä. No, kyllä on, on. Sitä, sitä tämä nyt on tällaista näin. Ja on vähän niin kuin tylsä perus. Mä on maailman tylsin. Joo. Mä en ole tällainen rento enkä tällainen ollenkaan. Sitä on niin kuin mun oma vaimo sanoo, että mä en ole, en ole koskaan ole Juha, jos mä oon kilpailutilanteessa. Mä tosi keskittynyt. Joo. Ja syvälle omahan niin itteheni ja mä en, pysty, en tuottamaan tällaista sisältöä, enkä pystyisi puhua podcastissa enkä mitään muutakaan päästä. Mä justin korkeintaan nostan sulle peukkua, että sulla on kivaa. Ja joskus jopa hämmästäneen sitä, että miten kivaa se voi ollakaan, kun katsoo vierhe, ja sitten toinen vetää joko silloin naama valakoinen, niin kuin kalakkilaivan kapteeni, tai sitten silloin monttu auki, että kärpäs lentää suuhun. Joo. Ja ajattelin vain, että, että tosta on aikaa, hetken aikaa, kun se on näin kiva ollut. Toteet sitä niin kuin asiaa. Mä oon sitä kuvannut niin, että crossipyöräkuski. Mm. En mä usko, että joku mitä nuota on kovia kuskia kuin herliinit tai tällä näin, että ne syttyy sen 125 -sen vetävästä voimasta enää kuin läpät aukeaa. Kyllä no joo. ne on niin monta kertaa auennut ne läpätynä, no muut ja kaikki, että kyllä ne, ne käyttää enää vain sitä siihen itse suorittamiseen. Se on, vain, se on vain laite, millä muutetaan se oma meneminen siihen, minkä se muutetaan. Tuskin se enää, tuskin kun ne tulee sen 125 -sen sarvista, niin Tie kun sä eka kertaa oot koittanut monttupyörää jotakin tehokasta mm. jotakin, joo. niin ne kädet, tiedätkö, tänä ja tutsi, oli laite. Niin kyllä. en mä usko, että siellä vapistaa ne, nää. ne kun ne tuloo varikolle, niin se peksaa alustaan ja sanoo, että pari napsua sinne poispäin ja pikkusen rengaspainetta. Tuntuu se niin kuin, takana pinnat vähän löyhällä, että kiristäkää niitä. Mm. niin, niin, näin niin, se niin se on. joo, näinhän se kyllä vähän niin kuin valitettavasti on. Ik ikävä kyllä näin. Että mä toivon, että ehkä näkisin sen näkökulman niin, että Mä oon ehkä okei niistä kilipaalu hyvistä kilpailuista ja kilpailutilanteista sytyn edelleen. Tuloa hyvää pariajua ja homma juu eteenpäin ja ihmisistä ja siitä yhteisöstä ja miten siinä mennään eteenpäin. Ja nyt justiin tällainen joku koutsaaminen ja toisen neuvominen ja toisen hämmästyksien niinku tulukkaaminen ja tällainen, niin siinä on ihan hyvin ruoka. Siellä ja. saat siitä itsellesi niin jotain. Hyvää mieltä. Ja nyt täytyy, sitten, täytyy sanoa, että nyt sitten se seuraava steppi on sitten toi, tota, oman vanhan E30 rakentaminen ja siihen tuo M20 asentaminen. Sen pitää pyöriä sen 9300 enemmän kuin koskaan mikään mun moottori on pyörinyt. Ja se pitää olla tonnin avalla voimaa, että se sytyttää. Ja sillä ajetaan sillä, tota niin, sillä E30 johon on hiilikuituinen korisarja, täysin niin koripaneelit ja kaikki, mikä on todella köykäinen auto. Joo. Niin sitä ajetaan valinnon perkealla sitä autoa. Ja siellä on pitoa ihan törkeen paljon. Ja käytetään se kaikki tuhannen heppaa tuottamaan sen pito. Ja Et katsotaan, että löytyykö sieltä sitä, niin kuin sitä kosketuspintaa vielä. Että se hengästyttämään. <hätä> <hätä> Niitä se rupia hymy. Mä luulen, että se, se, muodostaa sellaisia erektioita, että se Joo. varmaan sytyttää jollakin lailla kyllä. Kyllä luulisi ainakin hetkellisesti. <hätä> Joo, että sillä kun Madnessien entyskapahan Tykkää tota niin pesämään, pesämään seinälle vitosta silmähän, niin kyllä siinäkin soundit ja kaikki pauke varmaan pitäisi olla siinä, siinä kohtaa kohdillaan, että se kyllä Joo. Se jollakin lailla sytyttä. En, en epäile kyllä hetkeäkään sitä, Joo. sitä laitetta. Tuota, tuosta koutsaamisesta puheen ollen, niin pitäisikö meidän loppuun vähän miettiä <köh> sellaista asiaa, kun toi luisuhomma on vähän alkanut itseäkin kiinnostaa, että, mm. tai on se nyt kiinnostanut vissiin jo 15 vuotta, niin, mutta, kyllä. mutta tuota, lähinnä se, että meitä on varmaan muitakin, ketkä miettii, että minkälaisen auton hommais, jos sellaista haluaa lähteä kokeilemaan. Ja nimenomaan sillä ajatuksella, että minä en usko, että jos itselle hommais, niin kannattaako hommata sellaista autoa, mikä olisi jollain lailla kilpailukykyinen, vaikka ajatuksena ei missään muotoa olisi alkaa kilpailemaan, vai mikä olisi sun ohje siihen auton hommaamiseen? Niin. Onko muita kuin E30? On, <laughs> oikeasti on. Mä en tiedä, kuka on päättänyt joskus, että sellainen oli E30 olisi ihan oiva peli, niin kuin Riftinkin autoksi. Se, että se on takavetoinen, niin ei ihan meinaa mun mielestä riittää, koska alun perin sitä ei ole kyllä suunniteltu siihen luisuttamiseen nimimerkillä niillä vakiovaarisilla jonkun verran kääntäneenä <laughs> kurvihin, että ne ei, ne ei ole, mm. mutta kyllähän niistä saa, kun tekee, tekee oikeita ratkaisuja niin sanottua kilpa-auton koulutusta antaa niille, niin saahan niistä. Kyllä mä näkisin jonkun helpomman ratkaisun, että ottaisiin jonkun E36, mikä on lähempänä jo tällaista kilpa mihin on, on niin geometriat ja osat ja kääntyvyydet, ollaan sinne päin jo menossa oikeaan suuntaan. Että kyllä se E30 on vanhanaikainen, vaikea, kankea, kuinka sen voisi sanoa, Joo. vaivaa pitää nähdä. Mutta jos on valmis Peli on sellainen, millä on todistettavasti jonkunmoisia suorituksia tehty, niin why not? Ei se nyt koskaan ole. Siis mitä? Mm. Pro 2 ne voitettiin viime vuonna E30. Joo. Niin, et, niin on, ja onko on siis... niitä tuolla kovissa sarjoissa no, edelleen, että saadaan siitä tekemällä. Mut. Tekemällä saa. <coughs> ei, ei se, se siitä ole kiinni. Et ei, se, ei se ulkonäkö ja se autoin E30, että se on ulkoa näyttää E30, niin se ei ratkaise ajattavuuteen yhtään mitään. Joo. Ei, ei varmastikaan. Että et ehkä te... enemmänkin se... ajatus oli siinä, että sitten mistä se olisi helpoin mm. muokata sellainen, millä voisi opetella sitä asiaa. Kyllä, että kyllähän se fakta taitaa olla niin, että jos mä lähtisin tekemään jotakin NS höntsä peliä mikä olisi kilipallokykyjä, niin kyllä, ikävä kyllä. En tiedä, voisiko tätä edes ääneen sanoa näin, mutta kaksi. siinä olisi kaksi moottorivaihtoehtoa. Ehkä se olisi joku Pemarin B8M60 miedosti, ahdettuna 5-6 taheppaa tuottaa sellainen, mikä menee ihan avaamattomana, tai sitten joku m 5 Ehkä mä tekisin M52 alumiinilohkoisesta nykyään ja suoraan kasina tai kolmen litrasena sellainen. Sinne kun työntää puolitoista paaria painetta, niin tuottaa sellainen joku kuutisen taheppaa Että Joo. On se aika lyhyt matka siihen ihan, ihan niin vehkeeseen kyllä millä pystyy jo pitämään niin kuin, hauska Ihan melkein... olisiko meilläkin on ollut tiellä E3, mitä on tehty, tehty ja ollut, ollut, niin sellainen joku 328, sinne on vaihdettu pelkästään se, voi tota, niin, vitsi kun muistais kaikki noita vakiokompoja, mutta olisiko siinä nyt sitten non-vanoksen veivitkö laitettu siihen, joku vanhemmasta veivit kuitenkin piti laittaa, niin ja ja, ja, näin poispäin. Ja sitten Athenan kansi, pahavi Arvin bultit, niin yksi, kaksi, yksi ja neljä painetta, kun sinne laittaa, niin se joku 500 heppaa taitaa, tai viis, 500 heppaa tuottaa. Mm. Ka kaksi munokkaa, perus tällaisia niin kuin vakiovirityksiä. Mm. Niin ihan aamusta iltahan Meksikossakin kestänyt hyvin tuotteet kyllä. että et se voisi olla semmoinen, plus viis, viis 600 heppaa, mm. et jää... No varmaan ne pyörien kääntyvyydet on niin kuin se Joo, totta, joo kyllä nykyään, mutta tosi, tosi, tosi myyrähän. justin kaveri osti tota, niin, oli kuin RT -rift, Riftingin tukivarsisarjan, mikä on kopio jostakin Visababin V1-kitistä, niin 600, 650, joo. ettei se siitä ole että sinne vain sellainen joku kitti. Ei, ei ole pakko olla Visababi todellakaan. Ei, joo, ei, joo, ei eli... vaan... Ja kannattaa vissi unohtaa se ite niitä. Ei todellakaan, joo. ei missään tapauksessa. Ei, ei se käännää. juna meni 15 vuotta Se meni silloin, just silloin. Ei niitä kannata itteenään... Ja ne on niin paljon edellä ihan sama, kuka sen tekee ne tukivarret, niin ne on keskittynyt siihen. Joo. Että tota niin, niin silloin <coughs> niitä... Me tehtiin kans silloin itse asiassa itse niitä kääntyvyyksiä, lisättiin niistä, mutta onneksi ei enää lisätä. <laughs> jo, ei tarvii. Opittu ei. siitäkin jotain. Joo, on, joo, kyllä, että tuli... Hyviä ja huonoja, mutta enemmän se aivan turhaa meni aikaa siihen, koska se on tosi, tosi tosen etupään, etupään geometrian tekeminen jäljistä päin itse tukivarsia levittämällä ja hakia sitä alapallonivelen mm. ja pään kiinnityspistettä. Niin no ja ehkä varsinkaan jos asiasta ei ymmärrä niin, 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 tosi hankalaa ja aikaa vievää puuhaa Joo. kehitystyötä, minkä joku on tehnyt jo ja se ei Joo. maksa mitään, niin mä keskittyisin ehkä sen takapään geometriahan, millä sitä pitoa tuotetaan ja vaikka alustahan ja moottorihin ja itse ajamiseen enemmän, jotta sinne etupään geometria jolki toiselle. Joo. No siinä on hyvä resepti. Ei muuta kuin netti taas mm -hmm. sillalla auki. Ja... Kyllä mä sulle tässä näytän hetken päästä muutama pehmeän. No niin, niin mä arvosin. Ar arvosin. kyllä tämä. Että... Katsotaan, että saadaan se. Mä voisin pitää sitten tota niin, pientä koutsaasta, niin panpana homma tulille. Joo, <laughs> eikä siinä muuta, Budjettihan on tii, jossa kaikkihan ne menee siihen. Sit Ihan kaikki tans. rahat. <laughs> Joo. Hei, tota, semmoinen kysymys tuli tuossa loppuun mieleen, kun sanoit, että kun ne itse ajaa niitä laitteita ja mitä on ajanut ja ne ei oikein sytytä, niin tulee mieleen sellaista laitetta, mitä haluaisit ajaa, minkä se luulet, että sytyyttäisi itse ajamana. Tulee mieleen. Nyt tulee nyt tulo laite. Kaveri rakentaa. Ää, Topias Hol Holmqvisti, eli te Dynolapin ja meidän niinku säätäjä, joka pitää te Dynolappia Mustasaares, ja on säätänyt meidän, meidän vehkeitä monta vuotta jo, kiitos siitä, Toppelle, ja tota, niin, niin. niin, se rakentaa siellä sellaista alkuperäistä E30 M3, minkä mm -hmm. tulee S50, <coughs> P30, vai oliko P32, en ole ihan varma, mutta muistaakseni S50 P30, Moottori. Minun on kaivettu kannet ja joku kilpanokat ja systeemit ja vaatimattomasti precisionin 70-75 ahdin ja se ei ota sitä penkistä ennemmin irti ennen kuin se tuottaa navalle 1200 heppaa. Ja siellä on nelivetotekniikka asennettu siihen ja DCT 7, 7 pykäläinen niin DCT aski. Ja välitys on 298. Se kulkee laskennallisesti joku 350 kilometriä tunnissa niin sä voit kuvitella, että, että tota niin, sytyttääkö sellainen seitsemänpykäläinen pykäläinen DCT-aski, 1200 heppainen, nelivetoinen tota niin, E30, niin si siinä voi sanoa laite, että se voisi vähän hengästyttää, kun se lähtee koittamaan. Ihan kadulla vaan. <tos> <tos> niin, <tos> <tos> Ihan se, on, mä, mä, sanon, että se on sellainen. Mä, se, jos se neljä pyörää kaivaa jostakin... Mä en tiedän, mistä se kaivaa. Mä en voi käsittää, että kuka joku tekee no on jotakin pääsilimäistä laitetta ylipäätään rakentaa, mutta niin kuin, niin. jos joku tätä hulluutta haluaisi jakaa, niin en tiedä, mistä vaihtaa, mutta mä luulen, että sekin jopa sutii, koska sitä voimaa on Joo, todella paljon, väkisin. ihan väkisinkin, ja se välitys on jotain ihan älyttömän raakaa, se laatikko on raaka, Ja millisekunnissa vaihtuu seuraava pykä ilman, että sun täytyy kaasua mm. nostaa, niin sä voi kuvitella, että hakea sitä kosketuspintaa, että se, se muuten on hullu Ei Eikö sinua ole kiinnostanut itselle koskaan tehdä kiihdytyslaitteita? koska tämähän on vähän sen tyylinen. On ta <laughs> Joo, Vähä, vähän, vähän. vähän. Hyvin sanottu kyllä tuo. Kyllä vähän on tehnyt mieli ja vähän niin kuin ajatellutkin. itse asiassa jos tuo E30, -tosta, <laughs> yllätti. mikä mulla on, mihin se M20 on tulossa, niin jos ei se enää luisuun sovellut tai soveltuuhan se, niin mä voisin samalla laitteella käydä ihan kiihdyttämässä. Joo. Että onhan meidän tiimistä ajettu kiihdytystä, niin kuin Jonathan Hasta ajoi silloin heitti Mikey Thompson nyt taakse ja nosti perän ylähätön ja mahtui ne, ne pyörimään, niin se jo 10,68 kasin Joo. omalla Kyllä. E 30 että... Kyllä. Kyllähän sekin nyt täytyy vähän sytyttää sellaisia Se on, se on niin kuin mainalla, löysi että, <laughs> Suurin piirtein. Niin, että kiinnostaa se, että voisi sellaista käydä testaamassa. Vähän niin kuin kaikenlainen hauskanpito sillä E30 on mielessä. No niin, sekin olisi varmaan halpaa lystiä se. Ainakin mitä minä nyt olen ymmärtänyt, kun paria, paria noita blacklistitiimejä on seurannut. Älä, joo. Joo, se on niinku ihan lastenleikki. <operi authenticity> <afternoon> oh, ei oo. Ei todella <clears throat> oh, on. ei ole, ei varmasti. Ei, Mielenkiintoista puuhaa. Joo, sitä, sitä juuri. Hei, eiköhän me pystytä tällä kertaa tarinat pakettiin. Ei, muuta laitetaan vaan. Kiitokset, kun tulit haastatteluun ei voi muuta toivottaa tuottaa. Miten se Toivottavasti vielä joskus heppi värähtää. <coughs> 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 Toivothan näin. Kyllä, Hyvä. mä uskon, että se värähtää. Haetaan sitä kosketuspintaa niin kauan, että se värähtää. Kiitos. Kyllä, no, mm. oikein. Hyvä. Hyvä. Kiitokset. Kiit. Kiitos. Kiit. On kivaa. <coughs>